Nyt on ollut parisen viikkoa Suomessa. Oli ekaksi alkuvuoden melkein 3 kuukautta Amerikassa ja sitten vielä perään 10 päivän Kiinan seikkailu Dream Tail-yhtyeen kanssa. Ja nyt on sitten ehtinyt hiukan rauhoittua ja tässä on vanhempien mökillä. Täällä alkaa luonto heräilee ja eilen oli vähän tuossa työkavereita saunomassa ja pelattiin lautapelejä. Nytten kun täällä pistelen tavaroita paikoilleen ja siivoille vähän, niin tajua, kun on tämmöinen rauhallinen aurinkoinen keli, että kuinka hienosti asiat on tässä hetkessä ja tulee sellainen kiitollisuus, että vaikka mieli menee helposti siihen, että itselläkin en tiedä, mitä tässä kesän mittaan tulee tehtyä tai tuolla tai jotain, haluaisi tehdä jonkinlaisia juttuja, mutta sitten ei tiedä, mitkä toteutuu, että saattaa olla, että tulee semmoinen tilanne, että mitäs nyt tässä tekee, mutta sitten kun ottaa taas tämän hetken ja katsoo keliä ja ymmärtää se, kuinka hienosti ja asiat on, niin tulee se kiitollisuus ihan vaan siitä, että voi olla ja tässä hetkessä ei ole mitään muuta kuin, että aurinko paistaa ja linnut laulaa. Mutta jotenkin sitä huomaa, kun oma mieli erityisesti on vilkas ja tossa juuri hyvin yksi sanoikin, että sun suurin ongelma on, että sä ajattelet liikaa ja se on ihan totta, niin sitten helposti lähtee sotkeen ja miettiin kelaan liikaa ja ajattelee sitä tulevaisuutta taikka miettiin mennyttä ja siinä hukkuu helposti sitten se, että itse asiassa hei, kaikki on nytten tosi jees, vaikka ehkä on parin päivän päästä joku juttu, mikä jännittää ja missä on ehkä jotain pitää ratkaistavia ongelmia, niin just nytten se ei haittaa, että oppii nautiskelemaan ja huomaa, tiedostaa sen, että hetkinen, nyt ei ole mitään hätää, nyt on hyvä olla. Ja sitten tajuta se, että miten moni asia meillä, sanotaan nyt suomalaisilla, usein on hyvin, vaikka sitten helposti keksitään sitä valittamista ties mistä.